Tää vetää aika hienosti. Kuinka pitkään tää on sulla ollut? Tää on mulla ollut noin 9 vuotta. Oliko tää entisöity silloin kun ostin? No silleen, että tää sisusta ja maalipinta oli, mutta tuo tekniikkapuolihan tästä oli pitkälti läpikäymättä. Kun mulle tää auto tuli, niin mä tein päätöksen, että koitan laittaa sen myös teknisesti niin kuntoon, että sillä voi todellakin ajella ja lähteä minne haluaa. Ja nyt on saavutettu tää määränpä. No nyt on saavutettu, että kyllä tää nyt on kierretty, että on käyty Jyväskylässä ja on käyty Joensuussa ja on käyty Varkaudessa ja ihan ajamalla Porvoosta edestakaisin. Aina tietysti jotain haasteita välimatkan varrelle sattuu, mutta toisaalta nyt kun tämän auton tuntee, niin yleensä ne jo kuuleekin ne ongelmat sitten, että niinku mistä se oirii. Saa laitettua kuntoon tarpeen tulee jopa tien päällä, se on siinä pikku. Eli tien päällä ei ole ongelmia, vaan haasteita. Joo, joskus näitä aina tulee. Niin kuin varmaan kaikki mobilistit tai vanhojen autojen kanssa pelaavat tietää, niin niitä aina välillä tulee. 3-vaihteinen vaihdelaatikko ja 2 ja 3 on synkronoitu ja että 1 ja pakki sitten ei ole. Ja sinällään tuntuu, että 1 on vähän semmonen mäkilähtövaihe ja muuten, että tuntuu, että niin kuin 2 tai 3, niin niillä pärjää. Kyllä voi sanoa, että 1 ei tarvitse käyttää, kun liikkeelle on päästy. Aika paljonhan Volvokin käytti niin kuin näissä samoja osia kuin sen ikäisissä amerikkalaisissakin oli muissa. Että tässäkin on sama vaihdelaatikko, kun löytyy 30-luvun Buickeista tai Chryslereistä löytyy myös samaa manuaali 3-vaihteista vaihdelaatikkoa. Mutta moottori taisi olla Volvon oma. No, moottori on kyllä oma, että siinä on paljon samoja piirteitä, kun katsoo Continentalin suoraa kutoskonetta, sivuventtiilikutosta. Että kyllä varmaan siellä Pentan insinöörit on tutkineet sitä Continentalin toteutusta, mutta silti ne on kyllä rakentanut ihan oman moottorin, koska tää Volvon kone on jo sit 7 runkolaakerilla. Että on tehty kuitenkin ihan oma kone. Volvo ei tainnut kovin iso valmistaja 30-luvun lopussa vielä ollut. No joo, nämä ennen sotamallit, niin kyllä ne vähän silleen oli, että niitä lähdettiin sitten kokeilemaan, kun katseltiin noita amerikkalaisia ja muita, että ne sai myytyä aika paljon autoja. Ja Volvollakin kai ne, niin kun ennen sotia se bisnes oli enemmän kuorma-autoissa. Ja sitten alettiin tutkimaan, että josko hekin rupesi henkilöautoja valmistaa. Ja tämä PV51 oli niin sanottu standardi, taikka mä sanoisin kansanomaisen niin sanottu karvalakkimalli. Tässä on tuulilasin pyyhkiä on alun perin vaan niin kuin kuljettajan puolella, samoin kuin aurinkolippa. Et katsottiin, että sillä saatiin hintaa vähän alaspäin, kun saatiin jätettyä varakuljettajan puolelta semmoset pois. Miellyttävä matkanopeus on siellä noin 75-80 välimaastossa. Kyllä täältä on 120kin kulkee, mutta sitten ei ole enää oikein kivaa kenelläkään. Se ei ole enää miellyttävää eikä mukavaa. Pahintahan näissä vanhoissa on se, että ne jää väliin seisomaan. Ne on kymmeniä vuosia seisomassa. Ja sitten kun sä otat sen liikenteeseen, niin tavallaan siinä tapahtuu semmonen ilmiö, että sitten sieltä ajetaan ulos kaikki ne ongelmat, mitkä sitten seisomisesta on tullut. Autot tykkää, kun niillä ajetaan. Kyllä se on juuri näin.